I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me. Voisitko olla edes hetken nauramatta? Siinä senkin. Nauraminen on kuules kiva. Ei, kun oikeasti. Se alkaa ärsyttää. Yhäkö valitat siitä? Siis Kairi, miksi sinä edes naurat? Minähän sanoin jo, se on kuule hauskaa. Ei edes yhteen ärsyttävää. Ei. Etkö ikinä ole harkinnut lopettamista? No, joskus olen harkinnut asiaa, mutta joskus se ärsyttää minua, kun sinä valitat. No, lopeta sinä sitten nauraminen, niin minä en enää valita. Jotenka teemme niin? Hei, mitä te minusta puhutte? Jotenka, jos oikein ymmärsin, te nauratte. Miksi ihmeessä? Ja sinä siinä vain naurat. Aivan, okei. Minä vedän naurisen ja te juoksitte kisaa! Ei varmana, juuri. Paikoillanne valmiit.